Pimiö on. Pimiö on. Elikkä 17 ihan pakkasta kai ja se 20 oli käynyt yö. Muutenkin tässä vähän aikaa elepynyt tämä vauhtihirmu. Pitäis hitsailla. Lupaas, joo. No niin. Lähennetään rikastusta. Olisiko se siitä? Täysille. Se ei sanoa enää mikäs tää voi? Jaha, tää on liikaa vissi. Huhhuh. No voipa. Joka pääsis ulos täältä. No niin, nyt me ollaan ulkona tästä autosta. Jaa, ne on molemmat valot syttynyt, kun me painoin vaan yhden päälle.
Tää on sitä motorsporttia nämä takavarokki. Päätänkö me tästä? Jännä se toimii nämä valokki. Himmene. Molemmat palla. Avva. Kirkastui. Sitten ei toimi ollenkaan, kun se on tuosta katkaisista laittu. Sitä mien käsitettä. Miten niitä pitää? Tästä oikeasti toi. Onhan yhdessä hienot tunnelmavalaistukset täällä, kun on himmeänä, mutta... Sitten meillä on tämä huoltovarmuusvalo kans täällä. Jahka me nyt löydän pimiössä reijällä. No niin, nyt te alkaa näkymään. Näkkeen pitää huoltoja tässä talven aikana. Kylmänä tämä noin vähän vastustelle, lämpimänä se ei niinkään. En tiedä mikä siinä voisi olla. Ja arvoraatini. Voipi sitten kertoa siinä. Vaikka YouTube-kommenteissa tai missä nyt tämä menee kädettä. Mikä siinä voisi olla? On kaksi ollut näitä. No kolme on ollut kaasariladaa. Yksi oli se peltoauto. Tämä on kaksi on silleen niinku nappisilmää teetettänyt näin päin käynnistymissä. Ruiskuu lähti ihan suhkot hyvin käyttöön. Kertokaa. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti saadaan jotakin muutakin näistä irtikö näitä käynnistelyvideoita sitten tulevaisuudessa. Kyllä se siitä. Pahoittelen jos jotakin vähän tympässä ja pitää aina starttailla näitä autoja. Ei siinä. Näihin kuvia näihin tunnelmiin.